matka 2015 on jälleen tämmöinen värikäs kattaus niin mielenkiintoisia kotimaankohteita kuin eksoottisia ja ehkä vähemmänkin eksoottisia ulkomaankohteita. Ja täällä on nyt jo 3 päivän aikana vierailu 10 000 matkailualan ammattilaisia ja matkustavaa suomalaista kansaa. Ja tälle sunnuntaipäivälläkin odotetaan tupaa täyteen. Hyvältä näyttää. Matkailussahan niin kuin aika hitaasti tulee mitään uusia trendejä, että kun katsoo, että mihin suomalaiset matkustaa, niin kyllä ne on ne suosituimmat kohteet vuodesta toiseen. Viro, Ruotsi lähialueilla ja sitten Espanja, Kreikka, Turkki, Thaimaa ulkomaan kohteista, mutta kyllä niin kuin jotain uutta aina näkyy ja semmoisia hiljaisia signaaleja siitä, että mihin suuntaan matkailu muuttuu ja ehkä vähän niin kuin äänekkäämpiäkin, että näkyy esimerkiksi, että aktiivilomailu lisääntyy ja sitä tarjontaa on aika paljon. No nykymatkailija niin tänä päivänä niin haluaa kyllä selkeästi niin kuin enemmän sisältöä sieltä matkoiltaan, eli keskittyy siihen paikalliskulttuuriin paljon enemmän ja haluaa selkeästi niin kuin syvempää kokemusta, haluaa olla paikallisväestön kanssa tekemisissä ja se ei ole enää pelkästään sitä oleilua siellä niin kuin tasokkaassa hotellissa, vaan halutaan niin kuin päästä pintaa syvemmälle. No, itse niin kuin sydäntä lähellä, niin itse asiassa on tällainen, Itä-Afrikasta löytyy Ruanda paikkana ja kävin siellä viime vuonna tutustumassa alueeseen, mitä se tarjoaa ja monelle niin kuin Ruanda vielä ehkä nimenä niin kuulostaa siltä, että tulee mieleen ensimmäisenä niin kuin 90-luvulta sisällissota ja kaikki ne tapahtumat, mutta maa on erittäin turvallinen. Ei ole, niin kuin sanotaan, vähiten korruptoituneita Afrikan valtioita ja hyvin siisti ja hyvä infrastruktuuri ja upea niin kuin kohteena. Että sieltä löytyy vuoristoja ja sademetsiä ja todella, niin kuin, todella positiivinen yllätys oli, että sitä on nyt suositellut tosi monelle asiakkaalle. Ylipäätään ihmiset haluaa räätälöidä matkojaan nykyään entistä enemmän niin kuin oman näköisekseen. Eli paljon on tarjolla täällä näilläkin messuilla tämmöisiä ryhmämatkojen tuottajia ja erilaisten teemojen ja harrastusten aktiviteettien ympärille. Matkailukenttä näyttää tällä hetkellä golfpassin ja lomapassin osalta siltä, että mielestäni entistä enemmän aktiivia sisältömatkailu lisääntyy. Eli asiakkaat toivovat matkoille sisältöä, on se sitten urheilua, kulttuuria, paikallista elämää. Eli halutaan tehdä muutakin kuin ihan perinteistä rantalomaa, olla lähellä sitä omaa rakasta harrastusta tai intressiä. Matkailualueellahan on todella paljon nähtävyyksiä. Talvella on se enemmän keskittynyt tähän hiihtolaskettelupuoleen. Kesällä retkeily, kalastus, melonta on niin kuin meidän alueen näitä suosituimpia. No, matkailu kehittyy varmaan enemmän ja enemmän tähän aktiivimatkailun suuntaan. Ja sehän on tosi hienoa, että
huomata, että ihmiset haluaa myös pitää omasta kunnosta huolta ja näkee sen aktiivisuudella semmoista uutta lisäarvoa matkailuun, että vanhat pelkät rantalomakohteet ei enää kiinnosta, vaan myös ehkä sieltäkin halutaan enemmän tämmöistä aktiiviohjelmaa. Tavallaan nyt tässä tavassa matkailla, näillä aktiivimatkoilla, pyöräilyllä, vaelluksella, maastohiihto, laskettelu, niin niillä sä pystyt pitämään sitä kuntoa yllä ja se tulee miellyttävällä tavalla vähän niin kuin siinä loman lisänä. Maailman ympäri. Täällä on mahdollisuuksia ja vaihtoehtoja ja voi jo vähän irrottautua arjesta. Että yksi asia, mikä niin kuin tässä matkailussa ehkä tällä hetkellä näkyy, kun tämmöinen niin kuin uutisointi taloustilanteesta ja ylipäätään on vähän tämmöistä raskas henkistä tällä hetkellä, niin matkoilta haetaan irrottautumista siitä arjesta. Ja tämä on tavallaan jo niin kuin matkamessut on tavallaan semmoinen hyppy pois siitä arkielämästä ja niistä arkimurheista. Voit hetken aikaa haaveilla ja unelmoida erilaisista karkumatkoista mihin tahansa päin maailmaa. Matkan ei tarvitse olla edes pitkä eikä kauas, kun se vähän niin kuin tuo vaihtelua siihen omaan arkielämään ja mielenkiintoista ja uutta. Et paljon erilaisia vaihtoehtoja kyllä, mitä on.